Mä taittelin siitä niinku suunnilleen tämän näköisen. Katsotaan vaan miten se käy. Sen pitää osua tonne ja sitten tonne. Ja silleen mielellään, että mä en osu mihinkään sormilla ton. Joo, eikö se? Joo. Joo. Se pitää mennä pikkusen tuonne ja sitten näin. Eikä mukaan. No, näin. Noin. Ei ihan. No, nyt ei. Pysy, noin. Kyllä. Näin korjataan vittu rikkinäinen valo. Valopistoke rautalangalla ja ilmastointiteipillä, kun ei perkele kiinteistöhuolto tuu paikalle. Pitää se saatana päästä suihkuun. Kun torstaina soitin kiinteistöhuollon, mä kerran tämän korjasin jo tossa, kun oli 4 päivää sitten. No, kiinteistöhuolto tulee huomenna, mutta pitää mulle päästä aamulla suihkuun joka tapauksessa. Mutta joo, konstit on mones, kun niin, konstit on mones, kun on monia konsteja.